Taitaja on ainutlaatuinen tapahtuma, joka tarjoaa opiskelijoille ja ammattioppilaitosten henkilöstölle mahtavan tilaisuuden kehittää taitojaan ja näyttää osaamistaan. Tässä videossa avataan, mistä taitajassa on kyse ja miksi taitajakisat järjestetään. Taitajakilpailu on Suomen suurin ammatillisen koulutuksen tapahtuma, joka kokoaa yhteen taitajat ympäri maan. Tapahtumassa opiskelijat voivat kilpailla eri alojen mestaruudesta, esitellä osaamistaan ja verkostoitua alan ammattilaisten kanssa. Osallistuminen taitajaan antaa opiskelijoille mahdollisuuden näyttää, mitä he ovat oppineet opiskellessaan ja harjoitellessaan valitsemallaan alalla. Kilpailun kautta voi myös saada arvokasta palautetta ja vinkkejä oman osaamisen kehittämiseen. Eri ammattialat ovat laajasti edustettuina taiteenkilpailuissa. Se kattaa kaiken hiusmuotoilusta ja rakennusalasta aina tieto- ja viestintätekniikkaan. Jokaisella alalla ovat omat kisansa ja mestarinsa, jotka osoittavat korkeaa ammattitaitoaan. Mikä on nimesi? Jukka Saastamonen. Mikä rooli sinulla on taiteissa? Kilpailupäällikkö. Mitä ylpeästi ammattilainen merkkaa sinulle? No, se merkkaa sitä, että päivittäin olet ylpeä siitä, mitä teet. Mitä taitajat merkkaa sinulle? Siellä näkee huippuosaajia, nuoria huippuosaajia. Mikä fiilis sinulla on taitajat 2024 kisoista? No, huippuviilis tietysti. Tulkaa mukaan, niin näette, että mitä siellä tapahtuu. Mikä on nimesi? Petteri Makkonen. Mikä rooli sinulla on taiteissa? Kilpailujohtaja. Mitä ylpeästi ammattilainen merkkaa sinulle? Tosissa ja täysillä tekemistä. Mitä taitajat merkkaa sinulle? Taitajat merkkaa paljonkin, eli se on yksi merkittävimpiä asioita nykyisessä työssä ja aikaisemmassa opettajan työssä. Mikä fiilis sinulla on taitajat 2024 kisoista? Hyvä fiilis ja tehdään hyvät kilpailut ja hyvä tapahtuma. Tervetuloa mukaan. Miksi osallistua taitajiin? Taitaja tarjoaa mahdollisuuden tuoda esille oman ammattitaidon ja saada tunnustusta siitä. Tapahtuma tarjoaa loistavan foorumin verkostoitumiselle, voit tutustua alan ammattilaisiin ja oppia uusia asioita ja luoda kontakteja tulevaisuutta varten. Toivottavasti tämä lyhyt esittely antoi käsityksen siitä, miksi taitekilpailu on niin merkittävä tapahtuma ammatillisen koulutuksen maailmassa. Osallistu ja näytä taitosi ja ota kaikki irti tästä upeasta mahdollisuudesta.